Petri ja Petri ja... Kotkan historia! Petri, mistä Kotkan kaupungin nimi tulee? No varmuutta nimestä ei ole, mutta Kotkatsari, eli Kotkan saari tunnetaan kymmenkartanointileessä vuonna 1557 kaski- ja laidunmaana sekä puunhankintatavaropaikkana. Myös Kotka-niminen torppa Sapokalahdelta tunnetaan 1600-luvun lopulta. Mutta eikö Kotka-nimi selvästi viittaa suurikokoiseen petolintuun? On mahdollista, että Kotka nimenomaan viittaa merikotkien pesimyspaikkaan. Okei. Mites Karhulan nimi? Karhula on taas ratsutila, joka syntyi 1500-luvun lopulla ja erkani Helilän kylästä. Entäs muut kaupungin osat? Kertoisitko jotain esimerkkejä nimien taustoista? Joo. Helilä on ruotsiksi Helgeby, Heligby, joka oli ruotsalainen uudisasutuskylä 1200-1300-luvulta. Tavastila tulee hämeen latinankielestä nimestä Tavastia, joka viittaa hämäläiseen uudisasutukseen 1200-luvulla. Saksala viittaa mahdollisesti saksalaisten kauppiaiden asuinsijaan 1300-luvulta. Langinkoski Lankila tulee Martti Eerikin poika Langin nimestä, joka rakennutti Lankilan kartanon 1560-luvulla. Hovinsaari nimi tulee Huumanhaarassa sijainneesta Kymen kartanosta. Popinniemi viittaa ortodoksiseen pappiin, eli tarkoittaa niin sanotusti Papinniemeä. Mussalo, Mustsaar, Mustasalö, eli suomennettuna Mustasaari. Musta-sanalla tarkoitettaneen tässä yhteydessä havumetsää. Hirssaari tarkoittaa mahdollisesti Hirvisaarta tai pitkäaikaisia Hiruissari-nimisiä asukkaita. Entäs Karhuvuori? Mistä sen nimi tulee? Se tulee Karhuvuoresta.